Tervetuloa osa 17. Hyvin suoraviivainen osa, eli Jysärit 2025. Olkaa hyvä, mennään videon pariin. Kohti Jämsää on nyt nokkana. Vähän kiireellä tuli herättyä tällaisissa tunnelmissa. Kirkkalassa päin mennään. Sää on vähän niinku tällainen, todella mielenkiintoinen. Matka jatkuu. Ollaan pian Jämsässä. Tässä on varmaan joku 50 kilometriä volttiaralla. Orivedessä ollaan. Sade vähän niinku laantuu, et ei ole niin paha enää tuo sade. Jämsän seudut on kyllä niin mahtava. Keski-Suomia kun mennään, niin tulee pian vähän hienompaa näköalaa tästä kun ajetaan. Tän Nesteellä on käyty kahvilla useasti. Tää on mäen päällä. Täältä on ihan mahtavat näkymät tonne, jos tästä nyt saadaan kuvattua ne. Kyllä toi on vähän ehkä sumua nuo jutut, en tiedä, kun siitä on niin paljon tommosta. Jaha, Jämsän keskustaa pääsee tuolta. Tossa tuo Nesteet ja ABCt ja sellit ja mitä kaikkea tuolla on. Ja nähtävyys on tossa ympyrästä. Oi savupiippu mikä onkaan. Tokmanni. Meillä on radio täällä käytössä. Perillä. Kato, joku autokin on jäänyt siihen tielle. Jysäri-kyltti näkyy. Tuolla näkyy. Mihin mennään? Jämsää. Kaveri menee tuolla edessä. Tekemässä jonoa. Esiintymislavat ja kaikki. Aluetta rakennetaan. Tervetuloa Himokselle. Himoksen keskustaan. Kannekkeen vaihtoajat. Komea Jysäri-lippu. Sitten leirintää seuraavaksi. Tuolla tuo mäki. Leirintä on tossa vasemmalla puolella. Pitäis olla. Että tällainen sitten. Siihen jäi jumiin. Tää on näitä hetkiä, kun ei haluis kiroilla kauheasti, mutta onneksi on toi juoma tossa jo otettu auki. Siis kaikki vedet valuu tuolta mäestä tänne. Mä ajan se tohon tielle kyllä sitten. Voi voi. Mönkkärillä koitetaan saada pois tuolta. Voi rengasta. Kiinnityspaikkaa, niin emme saatu sitä mönkkärillä. Nyt tulee traktori sitten seuraavaksi. Nyt tää on vähän haasteellinen. Niin. Perutat se vaan tohon noin. Traktori tulee. Niin, katsotaan päästäänkö me pois täältä. On se ehkä vähän vinos. Mut tämmöset näkymät meillä on. Ollaan ihan täällä Kukkulan nurkassa. No ei tosta kyllä autoja aja. Tällaisia näkymiä ei näy kuin Himoksella, että tuo aurinko heijastaa ja alueelle. Muistan viime kerralla, kun oli täällä 3 vuotta sitten, että oli ihan samat maisemat. Että se niinku heijastaa sillai nätisti tuolta. Toi auto on kyllä melko vinossa. Mä en oikein tiedä, että en mä edes juonut kauheasti ennen kuin mä aloin asettaa, mut kai se hyvin menee siinä sitten. Tossa on aika hyvät jäljet, kun autoa vedeltiin tosta. Se oli ihan jumissa tuolla. Tämmönen jääpalakone tällä. Kaverin jääpalakone. Viemäs meiltä sähköä. Kyllä sitä vielä on tossa jonkun verran. Käytetään nyt mitä käytetään. Kyllä se tästä varmaan ehkä riittää. No niin, nyt lähdetään alueelle kävelemään. Mä saan aika hyvät kuteet päälle. Mä näytän. Eli tällaiset kuteet. Neonväriset housut ja sitten tämmönen kasettipaita ja tämmönen pinkki ysäri. Ja sit hiukset vähän laitoin. Täältä ei taida päästä kävelemään. Täytyy vähän ehkä kiertää. Tuolla noin meneekin noi kaverit. Millä te aina yli pääsitte? Tiimi osu voimat.
Hiukapäheet. Päivällä jo mennessä tuntua siltä. Joo. Nyt on kyllä kelit sallii kyllä ihan täysin. Eli matkalla alueelle se on niinku tuolla ylhäällä. Ei vittu, täytäis mä käydä vielä tommonen ylämäki. Kyllä tarvii. Tossa on toi meidän ihana järvi. Ja täällä on tosiaan varusteet nyt niinku vuosien varrella niinku aina parantunut niinku asianmukaiseksi. Nää jysärivarusteet on niinku ennen 3 vuotta sitten varsinkin ollut semmoset niinku melko yksitoikkoset, mut nykyään niinku löytyy vähän väriä ja vähän uskallusta niinku lähdetty tähän hommaan. Mikä on ihan hyvä juttu. Mut tosiaan tää on niinku paras päivä, koska sää. Täällä on 10 metriä sekunnissa luvattu huomiseksi. Että saas nähdä nyt millaita se käy. Elikkä alueen sisälle meno on niinku muuttunut. Ja se on nykyään niinku tämmönen niinku sitten, et rannekkeen vaihto. Tervetuloa VIP-asiakas. Tossa on niinku sisämeno. Täällä on kaikenlaista lipunmyyntinarikkaa. Katsotaan mennään täältä. Ne haluu tehdä tarkastuksen, niin tossakin on Jysärin perhe, Karvi ja Drinkers. Komee. Ja alueelle päästy. Tossa on niinku tuo. Ja tää sää on niinku ihan parasta nytte. Tää on hieman erilainen, mitä tästä on niinku viime näkemästä nähnyt. Täällä on teltat vähän eri paikoissa ja ei muuta kun mennään kuuntelemaan yhtyeitä. Eli tällaista. Kumiankkoja. Street pitas, wine cocktails. Tuolla syödään ja tuolla pääareena. Sitten tossa on disco. Sivuareena on yleensä ollut niinku vähän sivussa, olisiko se tuolla alhaalla? Pääareena näyttää täältä. Ja tällä hetkellä täällä ei soi niinku mitään. Ei tarvinnut kun kääntää selkäs. Kaverit niinku meni saman tien hukkaan. Täällä on niin paljon lössiä, et ihan uskomatonta milloin menee hukkaan porukka täällä. Tähän ei olisi mitenkään niinku absurdia, jos ei vessaa päästäisi kattoo vähän vajaa majaa täällä Jysäreissä. Eli
koitetaan kuvata sellainen, niin ettei kauheasti porukkaa tulisi mukaan. Mennään sinne katsomaan vähän, mitä täältä löytyy. Ihan perus toivoma ja touhuu, että täällä voi hoitaa asiat. Tuossa on paikka miehille ja silleen. Tämmönen tauko menossa. Tuo ilma näyttää kyllä aika ikävältä. Siis mustat pilvet. Mut hei, helvetin hyvä meno. Linnutkin tykkää syödä vähän jälkiruokaa tässä. True Unlimited on seuraava artisti, ketä tulee esittää. Todennäköisesti päälavalla. Ja päästään sitä pian kuvaamaan. Vajamajossa käymään, kattoo vähän mikä juttu täällä pyörii. True Unlimited alkaa. Pitila Elisa Lange. Kuka muistaa tämän biisin? Nyt ollaan menossa salabileisiin. Ja niinku tämmönen päiväbileet, salabileet tässä. Tuolla on vähän jonoa ja tonne pitäisi sitten lähteä. Mutta meillä on myös Joonasen kanssa täällä liput seuraavaan kyselyyn. Ja laitetaan 5 rings. Kyseessä on siis tietokilpailu. Sitten nostetaan molemmat kädet ylös. Täälläkin on bileet. Tätä biisit soi. Jösä. Tää kyseinen nauha, se löytyi tuolta liikenneympyrästä, kun se oli mennyt aamusti sinne tuulen mukana hukkaan. Mut tällaisella varustuksella mennään perjantai-päivä, eli housut on odotas nyt tuon aurinkoon vasten, niin housut on vaihtunut nyt tällaiseksi, paita on sama ja sit mulla on lasit, tämmönen pikku varustus ja sää on ollut erittäin hyvä, vähän sato, mut aurinko aika pitkälti. Siellä soi nyt tällä hetkellä Pandora, me ei varmaan ehditä koko keikkaa kattoo. Et jos edes osa keikasta vois kattoo, niin se olisi jo vähän juhlaa. Sitten sen jälkeen soi, mä en oikein tiedä mikä sen jälkeen oli, mut ihan hyvä fiilis. Vettä tässä on ottanut ja koittanut vähän rajoittaa tätä alkoholin käyttöä, kun tulee aika pitkä päivä muutoin. Ja Ouku Luukkanen vielä 1 yöllä, niin se on pakko päästä katsomaan, että sieltä täytyisi jollakin tavalla selviytyä. Mut tosi hyvä keli, tuuli vähän vähenemään päin. Nyt ollaan keskustassa, tuossa on linja-autoasema, ruokakaupat ja tämmöset. Meillä on aikamoinen jono tonne, että me ei varmaan päästä katsomaan sitä. Ehdittiin vähän vielä katsoa Pandoraa. Voidaan mennä suoraan tonne.
but just the way that I should go when time will tell. When you're the hood, you know me, I play for the book, and all I'm asking in return is for this to show me which way to turn. Ei tässä ole ehditty esittelee festarialuettakaan. Eli tää on lava, baare ja alakulku. Pippi ja Elisa. Pandora vielä soittaa. Ihan mahtava keikka. Et kyllä se niinku ajat muuttuu ja paikat muuttuu ja levittyy sun muuta. Tossakin lukee vesi WC. Myös täällä oma bensihyppylaitos täällä. Se vesipiste, se on täällä ollut? Onko se tuolla alla? Tuolla! Tossa on juomavesipiste, että jos sulla on tyhjä juomapullo, tää on se paikka, missä voit täyttää. Eli tää nosturi vierestä on aina ollut täällä. Mä ajattelin, kun se on ennen ollut tossa, mutta se on nyt siirretty kiinteäksi vissiin tähän näin, että täältä saa vettä, kato täällä kaikki täyttelee vettä tällä sitten, et sieltä sitten. Ja sitten täällä on se toinen lava, missä Oku soittaa illalla. Tässä alattaa tuolla ihan just. Sitten täällä on näitä paikkoja. Mennään sinne vessoihin. Tuossa on noita liikkeitä. Sitten täällä on kaiken maailman lävistyksiä löytyy ja kampaamoa ja kaikki juttuja täällä. Sitten on tämmösiä pöytiä. Joo, pidettiin äsken liveä TikTokissa Bass Hunteri siihen. Tämmöiset näkymät täältä nyt on. Se on muuttunut erinomaiseksi tällä hetkellä. Ja nämä näköalat on ihan parhaat. Vähän E-Typea tähän väliin. Toiseksi viimeinen artisti tänään. You said it for us. All right. I'm not gonna talk so much. I think I've done all the Finnish talk I can. Ja sit menee vähän höpöstä. Just very much. Let's go! Kiitos paljon himoista tästä hetkestä. Tää oli kaunis. Tää seuraava. Ja sit me nauletaan. Just very himoista. Mix it up with the African flavor. Hey, it's the bush. I can hear you. Show us the way. I hear. Hey, it's the bushman. Show us the way. Sitten tuosta muutamat tiet ylös, come on! Stop. Okay, you go and wave at the ground. Let's go! Jo missä ne kädet on? Käski ylös! Mentiin vähän jatkoille ja himat bileeseen. 10 astetta lämmintä ja kello 4. Aika hiljasta on täällä kyllä. Aika hyvä ilta oli. Oli kyllä kovat yhtyeet. Oku veti kova settiä tänään. Moksen lauantai
Viimeinen päivä kävi just tuolla suihkussa. En sit huomannut kuvata huoltorakennusta sen ihmeempää, mutta hyvät fasiliteetit siellä on. Kaveri jo lähti tosta jatkaa matkaa. Tonne yksi jäätiin sitten tonne ylös. Mut hyvä keli. Aurinko paistaa. Sitten viimeinen päivä. Joo, siinä tuli tämmönen juttu tässä. Tällainen öinen tunnelma täällä sentterissä. Aika viileä yö on. Varmaan jotain 10 astetta. Raju annos. Ja tosiaan tuolta. Tässä tapahtui niin, että kun mä tein liveä, niin sieltä tuli tää omistaja. Kirjoitti sinne liveeseen, että tule käymään grillillä, niin saat ilmaisen annoksen. Se oli muutama kerran jo mainostanut siinä aikaisemmin. Tää oli niinku se lopputulos. Kyllä se näinkin käy. Ihan hyvät fiilikset, tosi kylmä täällä on. On sadet luvattu. Mutta ei sitä ole vielä näkynyt. Ei muuta kuin tonne autolle päin ja kyllä tää tässä matkalla menee, ellei nuo linnut sit nappaa sitä tästä. Lähtöpäivä koittaa. Aika tyhjältä näyttää leirintäalue jo. Täällä on tää huoltorakennus ja Kemson tyhjennys on täällä. Täällä sitten, että piti katsoa saako täältä vettä jostain, että onko se täällä takana se piste. Vesipiste. Täällä on varasto ja tekninen tila. Joo, hyvä kysymys. Nyt näyttäisi siltä, että täällä ei ole vesipistettä. Aika hyvä on. Siellä mennään katsomaan. Alue on vähän tyhjentynyt. Ollaan viimeisiä Silent-alueesta. Ei ihan viimeisiä koko alueesta. Täällä on vielä muitakin. Ollaan tunni yliajakaa. Niin katsotaan, päästetäänkö meidät pois täältä. Kyllä kai. Vesipiste. Tässä on vesipiste. Imoksen maisemat. Isompi järvi kuin vähän isompia veneitä. Hei, se oli tän videotarina se. Kiitos kun katoit. Muistakaa tykätkää. Laittakaa vaikka kommenttia, että olitko sinä jysäreillä vai oliko joku sun kavereista siellä. On kiva kuulla, että oletko ollut joskus siellä. Seuraava reissuvideo on niinku yksi puskaparkki. Tähän väliin saattaa tulla joku asennusvideo. En ole vielä ihan varma, mutta se jää nähtäväksi. Jos ehtii tässä tekemään, kun nyt on semmoista vähän niinku menoa, että voi olla, että maanantai-osa jää välistä. Katsotaan nyt, miten ehtii tekee. Ei muuta hei, kun mä toivotan kaikille hei hei ja kiitos kun katsoit tän videon.